No joo, ja saman tien takaisin, arvatkaa mitä. Mä menin tästä huoneesta pois, mä kuulin jonkun äänen. Niin siis tää on tää, missä mä nyt vajaa minuutti sitten pyörin. Mä tein näin, mä kuulin jonkun äänen. Sitten mä katsoin tänne. No, mä en oo ihan varma taas, mitä mä kattelen. Sitten mä näin, että tässä oli tämmönen. Onks tää nyt kuningas vai? Oh. Et laitoinko mä ton tohon, kun mä tulin tänne? Mä en muista enää. Oi! Tätäkään mä en muista nähneeni aikaisemmin. Missä sä oot? What the? Et mä en oo varma, onko toi ollut koko ajan tossa maassa vai Ixnora, siksi mä sen tää viime kerralla. Ei, tää on taas tää paikka. Okei, mä en kattonut tonne ylös koskaan. No, antaa olla. Jatketaan nyt sit vaan. Eikäs mitäs meillä on nyt? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eikä meillä on nyt meidän kuningas tässä. Eikä siellä ylhäällä oli yksi nappi. Kuningas, ruukki, kuningatar, pauni, bishoppi ja knaitti. Eikä nyt me saatetaan saadakin toi auki. En tajua, miten mä voin olla niin sokea, näitä juttuja jää huomaamatta. Eikä näillä napeilla mä nyt luultavasti saatais se kuningasruukki, kuini, bauni, bishoppi. Eikä näillä saada sitä putsle tehtyä, mutta tää ongelma on varmaan se, että mun pitäisi saada nämä kaikki palikat pois täältä. Okei, eikä nyt meillä on nämä kaikki, niin siis nyt vaan ilmeisesti pitää tämä järjestys selvittää. Okei, hyvä. Eli ei tarvitse niitä kahta pikkuhuonetta tutkia, sitä keypadia ja, tai lockpadia ja sitä huonetta. Eikä luule vaan nyt vaan tää selvittää järjestys. Mä... Joo, ehkä nyt kuningatar. Joo. Päästään tähän näin. Ja tähän nyt tulee kuningas niinkö. No niin. Okei. Nyt ilmeisesti kun tää nyt aukeaa, niin päästään näillä kaikilla pois täältä. Immunitaat, what is this? Kemikaalinen liekkari, se ainakin Ressu kakkosen alkuperässä liekkari oli hyvä ase kasveihin. Paina R2 ampuksen liekkarilla enemmän kuin tortsat, enemmän liekkejä teet. Ja tää vaatii 2 paikkaa. Kyllä toi on pakko ottaa. Ehdottomasti. Mutta miten... Joo, mä tiedän, että kuvasti itse me ei voi diskardata, mutta siis mitä mä nyt siis haluun, niin... Mä tekee vaan yhdistää näitäkään. Siis... Slottipaikkoja siirrellä. No joo, ihan sama, että kuitenkin tää saatiin tää tehtyä. Nyt saanko mä ne kaikki putslepalikat nyt irti seinistä? Mennään kuitenkin kiinni, mutta joo. Nyt me luultavasti päästään pois täältä. Eikä tää kellariputsle on siis... Tämä on tehty.
missäkö se ovi nyt taas on. Pääsee pois täältä. Jonkun mä avasin. Edelläkään täysin varma. Tästä mä vaan huomaan jotain. Tää vaan varmaan vaan meinaa, että ylhäältä päin ja alaspäin. Mut minkä mä avasin äsken sit? Vai pitääks mun ottaa toi pois tosta seinästä ennen kuin tää unlockkaa jotain, koska... Koska mä nyt taas kattelen näitä, kun vähän typerys, niin... Täällä oikeesti joku mua blokkaa edelleen. Se nyt on tossa. Koska niin kauan kun mä saan näitä kaikkia mukana niin täältä, niin tää ei edisty. Ja mä edelleen ihmettelin, että miksi kaksi kuningatarta? Ja minkä oven mä sit avasin toiselta puolelta? Ja se oli täällä, katsotaan nyt. Elikkä jos toi ei tossa, mä en pääse. Vai pitääkö mä vaan kiertää jotenkin jännästi? Tää pääsee pois, okei. Okay. Katsotaan nyt vielä kertaalle. Tässä. Et mikä ovi tää nyt sit on? Tää on sininen. Tää näyttää, että ei oo edelleenkään ihan... Ihan niinku... Valmis kuitenkaan. Koska miksei se auke sit, jos se kerran on auke? Se lukko on auke. Miksei se pysy auke? Eikö se aukeeko molemmat puolelta? Vai pitäisikö mun jättää toi tohon noin, sit mä pääsen takaisin tänne? Sitäks tää meinaa? Okei, mä luulen, että tässä on niinku tämmönen ulosmeno putslekompo kanssa. Okei, nyt tietää, että toi aukee kuitenkin. Mut jos mä otan tän pois tästä, tää sulkeutuu. Ja sit mä en pääse tohon enää takaisin. Oliks mun se kuningatar nyt täällä? Ei oo. Tässä oli kaksi kuningatarta, niin sit se on joku jompikumpi tietyssä paikassa täällä. Alkohan me ollaan nyt jäljellä. Kun saa tohon kans. Mulla on tämän joku looginen ajattelu, mikä ei ole toiminut. Mä teen tän loppuun asti. Mä editoin ehkä näitä sit jälkeenpäin jotenkin muuta, kun mä et haluu tehdä tän. Kato toi herras henki. Kyllä mietin kyllä koko aika. Tää nyt varmista. Ei se enää nousu. Tää nyt on kuningatar. Elikkä 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nyt on kaikki taas. Okei.
Eli tää on yksi kuningatar. Siis mä otin sen tästä. Okei. Ja sit laitetaan se tähän. Joo. Mä luulen, että tässä saattaa olla tää mun sekoilu juttu. Niin, miksi mä en näe sitä taaskaan? Kuningas, ruukki, kuningatar. Joo. Nyt siinä maassa. Joo. Mut missä se käsi on kuningas? Okei. Eikä nyt mulla nää kaksi. Mä en tiedä, onko se sitä hyötyä, että mulla on nää kaksi tossa. Keksinköhän mä tämän putslen nyt? Teen. Okei. Ja nyt mä saan tää tästä. Noin. Ja onks mun nyt ne kaikki? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nyt kun mä selvitin tää. Oi, kato mä oon viisas. Vittu, I'm a genius. Ja tota mä kelasin koko aika. Mieletön ajattelija. Mä olin oikeas koko aikaa, nyt heitetään tää pois. Edelleenkään mä en saa tuota No niinpä tietenkin. Ihan turhaa taas, mä en huomaa, että tossa ei toi. No niin. Nyt kuitenkin. Di-di-di-di. Näin kauan kesti tää sekoilu. Nyt se tehtiin. Pitäis aivojumppaa harrastaa vähän enemmän. No niin, ja nyt päästään eteenpäin. Joo. Pitää nyt kuitenkin pysyä erossa niistä ilmahirviöistä. Ja siinä se lukeekin. Ja olisi pitänyt muistaa, että toi tulee triggeroitua aina, kun... Aina ennen kuin on noin... Kuhasti objektiivit saatu checkpointti. Tässä nyt kun muutama päivä aikaa välissä, niin ehtin unohtua. Ja mä en vielä uppannut sitä edellisikään osaa. Tästä tila ei lopu kesken. Nyt on kuitenkin tuo helttiongelma pikkusen. Noi, kuitenkin noi jää tonne. Se, ne jäi, toi huone ei punaiseksi, mä en ottanut tätä plugia. Kuolikohan se? Ei, tietenkään. Mistä talles? Toi ei ollut hyvä yhtään, mutta kovasti toivoa, että näitä tulee vielä lisää näitä energioita. Tää alue on kuitenkin clearattu. Tosiaan siinä näkyy noin märkyysutut. Kuopaita on märkä. Mä oon taas tässä ihmettelen tätä kohtaa, että pääsee ylös. Tätäkin video-osuutta on... Tai näitä molempia kiva katsoa jälkeenpäin. Katsoa, että mä yritän pienillä aivolla niin isoja asioita selvitellä. Aha. Ei. Mulla on tää.
En mä muistanut tossa kalvia. Hirveä määrä meni tuolla liekkaribenssa. Jännäks menee, miten se pääkkärinkään nyt sujuu, eikä? Nyt en kunnolla muista, missä suunnassa. Se ei ollut tuolla. Toi veti sinne poliisiasemalle takaisin ja tänne. Okei, tonne nyt ei enää tarvitse onneksi mennä. Se nyt tuli tehty loppuun. Niin se oli täällä. Nyt se vissiin tuhos sen puuko. Joo. Kyllähän tästä pitää... Näin, ei nouse. Vanhat zombit ehkä triggeroituu ja nousee uudelleen. Edennyt pelissä. Sekin on ihan klassinen juttu. Tää oli tää save, joka tehtiin. Aini tää oli tää frisbee, niin se luultavasti tulee siellä krässihuoneessa. Ottakas. Joku viesti vaan tullu. Joo. Käytän kännykkä äsken, niin... Tästä yli. Mä luultavasti en tuu pelaamaan Clairella, kun tää vaatii niin paljon energiaa tää miettiminen ja selvittäminen. Mutta jos mä pelaan sen, niin ilmeisesti vaan offscreenissä. Eli joku muu mun puolesta tuu kämpelle. Pelasta. Katsotaan nyt, jos mä sovin jonkun kasille, eikä sekin saattaa olla mahdollista. Edellyttää, että mä saan ketään siihen suostumaan, kun saattaa olla suunnitelma siihenkin. Mutta mä todellakaan lupaa yhtään mitään. Aika pieni kutina, että tää USB ja se on siihen webön kakkiin mennä, mutta en mä kyllä oikein usko. Otetaan tää varmojen vuoksi. Mä kuitenkin varmaan päästään noista napposista eroa, että ole kunnolla tila. Ja nyt tallennetaan. Mä en halua tätä paskaa enää pelaa uudelleen. Ja onkaan tässä loputtomat tallennuslotit. Okei, hyvä. No niin, ja nyt saadaan siis tämä vihdoin ja viimein tehtyä. No, kyllä meidän pitäisi selvitä tää kuitenkin. Eikä... Ei se aida tossakaan. Kuitenkin sillä varmaan oli kuitenkin jäi tonne. Muistaisin hetki aikaa, eikä nyt tehdä tää. Eikä kyllä toi nyt varmaan meinaa kuitenkin, että se on se, että vaan avustaa näissä kahdessa, eikä tää on pauni. Tähän menee hevonen. Eikä hevonen kuin naitti. Mä en oikein koskaan sano pelaa sakkiin, niin en ole mikään paras tämmöisissä. Ja ilmeisesti noin neljä muuta pitää sit arvata. Et tuo on vaan vihje, että ne ei ole jotenkin lähekkä. Eikä kaikki tulee kyllä käytettyä. Mutta ne ei ole ihan kiinni toisissaan kuitenkaan. Taas muistaa aika. Ja tässähän nyt oli joku selvä vihje, eikä ruukki ja knaitti. Katsotaan nyt vielä. Eikö siis tää oli pauni? Ja täällä oli knaitti. Onko se sitten niinku vastakkaisia, että ne ei ole vastakkaisella puolella toisissa?
Eikö oikein varma, että Rookie ja Knight on samalla puolella ja Bishop ja Kuoni. Ja sitten okei, okay, kertooko tuo yksi rivi kahden nappulan paikka, pitääkö se silleen ajatella? Eikä britti suorita, että Crookie ja Knight on the same wall. Eikö ei vastakkain, se on vaan samalla seinällä, okei. Okay. Eikä aina britti suorita, Crookie ja Knight on the same wall. Eikä tää on siis Knight, tähän tulee Crookie. Okei. Okay. Eikä olisiko toi osa yksi? Britti suorita, Seinval and the Bishop. Bishop ja Kuhn aren't the next is other. Ja Bishop ja kuningatar ei ole vierekkäin toisissaan. Eikä meinaako se sitten, että ne on vastakkaisella seinillä? Ja tähän menee Kuhni. Bishop. Tässä. Ja se oli siinä. Ja se vihji oli ihan niin kuin mä ajattelinkin. Okay. Almost there, Ada. Joo. Saanko näitä enää pois? Sound, miksi mä haluan nyt pois? Elikkä siis toi ylempi ruukki ja knaitti. Mä ajattelin, että se menisi niin, Bishopia ei ole vieressä eikä niinku yksi välissä ja kuin, niin joo. Kattokaa nyt kuinka selkeät, kun vähän vaan miettii niitä. Hirveitä ajattelutyötä. Ja mä luulen, että ei kyllä loppu tähänkään vielä. Mutta ilmeisesti me ollaan nyt aika home free pääsemään Umbrella Labraa ja sieltä tulee viimeiset aivopähkinät. Joo. Nyt pitää toivoa, että pitäisi joku simppel, kokeillaan tehdä liakkari. Tulikohan jää checkpointti, mä en ole varma. Täällä ei näitä vielä varmoja vuoksi, se varmaan tuli. Tuleeko minipommo? Jos nyt tulee minipommo, niin siinä Cable Carissa ei voi tulla sitä. Okei, nyt tuli checkpointti. Mä olin liian aikaisin. No hyvä, mä tallensin kuitenkin ihan siltä varalta, jos mä mietin, että mä haluan jotain ja pystyn pääsemään takaisin. Toi ei ole lupaa hyvä. Että jos tulee myrkytys, niin mulla ei mitään milloin parannaa mitään. Hyvä ei onko. Oh. No, meillä on yksi hätävara. Pitää toivoa, että toi riittää. Pitäisikö mun käyttää se heti vai säästää? Ja tos väännetään vetyä. Ei ihan vielä. Ja tuollakin ovi. No niin, tää oli tää paikka, joo. Mennään tänne ensin. Joo, tänne pitäisi käydä ensin. Okei, okay, tässä vieläkin putsle. Siellä on vielä myrkytystilanteita varten. Ja se tulee nyt tässä. Ehkä William tai joku. Okei. Okay. Okei, okay, taas tämmönen. Tää näkee uudelleen. Mä luulen, että aika simppeliksi oli viimeksi. No. Tää toinen ei oo kohdalla.
Ei ole vähän niin helppo nyt kuin viimeksi. Okei, näin menihän se. Se nyt pomo taistelu tai jotain. No. Jesus Christ. Okei, tää menee tällä tavalla. Pitääköhän mua vaan väistellä tätä? No, tääkin oli alkuperäisressus. Pitkä se eri tavalla vähän mennä. Apua. Yhtään tiedä, pitääkö sitä ampua oikeesti. Pitääkö sitä vaan väittää? Eri tavalla menevä. Pääsen pois. Vähän rauhallisemmin ehkä olisi pitänyt tehdä toi. Mä luulen. Eikä se William sit tuli kuitenkin. Mä luulin, että se vaan hakkas sormilla katosta eikä tuu, mutta kyllä se tuli vielä. Älkää ole... Joo, okei, niin se olikin jo. Okei, koko juttu uusiksi. No, pitää nyt vähän haastetta olla. Eikä ilmeisesti toi ja vaan, että grillataan sen, niin se ei ole ihan niin helppo, niin kuin mä ajattelinkin. Tai en ole ihan varma. Nyt sehän silmänsä selvä. Damn it. Need the power on first. Joo, ja sitten kun mä sen putsleen, niin se blokkas. Tää on ehkä ilmeisesti pakko. Taistelussa, niin kuin, joo. Aika selvä juttu. Nyt vähän häiritsee, kun... Olisi voinut panostilanne olla vähän parempi. Vähän kattelinkin, että ne punaiset laatikot ei näyttänyt hyviltä. Ilmeisesti tässä kohdassa ei voi tulla... Tätä putsleja ei voi tallentaa. Että tää pitää vaan tehdä aina uudelleen ja uudelleen. Jos tää nyt tuntuu kestävän, niin mä... Mielellään en offscreenaa, mut... Koska nyt tässä menee aikaa, kun tekee näin taas. Mä oletan, että järjestys on sama, ihan kuin mä sitä muistaisin. Aha. Se on tosi helppo. Mikä ilmeisesti tää alussa vaan väistellään.
pääse. Tässä nyt vedetään vaan toi nassu samantien. Okei, me tää alku kuitenkin tiedetään, että sitä vaan väistellä. Pääseekö mä pois täältä sit oikeesti? Pitääks mun vaan niinku vaan juosta? Tässä mä ihan varma, että pitääks tässä niinku oikeesti taistella tänkään vaan juosta pakkoa. Jos kuitenkin on tätä tilaa aika paljon. Tää käytäväkin jatkuu näin pitkä. Pitääks täs vaan ansoittaa? Tääkin on umpikuja. Tää kyllä vaikuttaa vähän kumman pitkältä tää käytävä. Katsotaan nyt. Ui! Ja kun ei, mä katson sen pikkaan. Okei, selvästi jotain. Oho, ups. Sitten tuli checkpointti kuitenkin, että tämä ei ala ihan täysin alusta. Okei, mä oon jäljellä. Compact Knight. Onks nää huoneen niinku toisella puolella? Tuo on Magnum Ammo, niin... Handgun Ammo, mitä mä saan noin? Hei, noin tässä. Hyvä. Menee vähän hassusti, mutta ei mene ihan tyylipuhtaasti tää mun taistelu nyt. Osoitin siihen yhden kerran. Mä näen, että siellä toinenkin nappi. Au! Au! Ai tos voi tähän tapahtua noinkin. Yhtään huomaa, osan taskaa katto. Et siinä pyöriksi joku juttu, eikä tos mikään salainen aikarajakaan. When using the crane, don't get caught on trap. Aha. Niin mä painoin sitä uudelleen vai? Lässin. Okei. Tietysti mun pitää sitten tehdä jotain. Se vahinkoa tästä. Tässä on tilaa, kun taistelu. Thank you.
Aha. Ja tämmönen pomo. Aha. Gotcha. Hei hei, William. Sinne meni. Joo, ei tiedä yhtään paljon, mä tuhlasin näitä. Se meni. Ei oo, se tulee vielä yhden kerran. Onkohan paljon vielä videon tallennusaikaa. Mä tarvin tuota flashiä käyttää. Pitääkö mä painaa vielä jotain, eikä tossa jotain. Kuteja. No hieno. Tähän. Pitää tikkaa tai jotain. No on nähnyt tätäkin. No niin, on ihan se oli kyllä. Otin vähän takaisin. Ah, tänne. Ah. Nyt Ada. I'm coming to save you. Checkpoint. Missä me ollaan nyt? Okei, nyt me ollaan tämän huoneen toiseen puolelle. Nyt meillä on energia tai voima. Ada! Ada, where are you? Over here! Mä salit tää koko aika. Ada! I was getting worried there for a sec. I can't get it out. I don't know if I should die. Just do it. I can't walk like this. Okay. It's gonna hurt. Ow. Kiva. Hold on. Eikö tän Adam pitäis paikata tää... Just relax, okay? Leon, niin menee toisinpäin. So, what do we do now? Get yourself out of here. You still can. I'm not just gonna leave you. Not like this. You don't understand. The situation's worse than I thought. You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn. I didn't realize we were keeping score. Grab my shoulder. Don't push it. Trying to help. What's your step? Tämä menee ylpeä henkilö. We have to get to the nest. Nest? Umbrella's lab, right beneath us. Joo, on huomattu. Matt let it slip. That's where the virus samples are. You up for this? I think I can fit in my schedule. Come on. We got work to do. Okay. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Meneekö näet suoraan sinne vai pitää... Okei. Eikä me ollaan Dan täältä. Me ollaan valmiita. Jep. My wristbands are ticket to ride. Nice. Ai niin, pitää wristbandikin saada. Eiku sulla on, okei, hyvä. Niin, se on sit edellisestä, joo joo. Tallennetaan nyt vielä kertaalle. Vähän turhi tallennus. Ai nyt ne on täynnä. Nyt vedetään tähän ensimmäisen. Kuitenkin
No. Worse than it looks. What a pair. Both got one foot in the grave. Se muistaa kyllä tätä ammuttiin, mutta se ei sitten ollut niin paha kuin alkuperäisessä, vaan tässä tehtiin vähän päinvastoin. Ei tässä mitään jälkeä käy. Tää kentää, että ei ole taas junaa vai? Eiku ei ihan, eiku on, joo. Okei, on. Joo, niin mäkin ajattelin ihan täysin samaa, että on yksi suuntainen lippu. Eli tämän jälkeen ei voida enää tänne vanhaa paikkaa palata. Sen takia me tallennettiinkin. Okei, eiköhän vaan mennä. Mä luulen kyllä, että löytyy kyllä nämä jutut, mitä me tarvitaan vielä lisää. Sitä weapon catchia se nyt sit jää. This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination. You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice. I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-Virus, I'm back on my own. Hey, Leon. Trust me? Trust me? Honestly, if I didn't, you'd probably be dead. Right. I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-Virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again. Ada, you say it yourself. It's a federal case. Leon, I don't have the authority. Look at me. I'm a liability now. If I'm gonna finish this case, you're the last hope I've got. I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help? Don't worry about me. I gotta see this through. And I want to see you again. I got plenty to live for, trust me. Now, arriving at Ness. Ei tuu päättyy hyvän tää romanssi. Go. Please, we don't have much time. Mä sain nyt sen mulle. Okay. Okei, me tultiin täällä suoraan tänne. Count on you. I know. Joo. Voidaan tietää vähän muunlaista väylää, mutta kyllä se noinkin menee. Ja nyt meillä on tää. Ja sä jäit sinne vai? Menee labraan. Nyt ollaan Umbrellan pahamaisessa labrassa. A great need to discover. Achievement. Ilmeisesti nuo achievementit ei näy teille, mutta nyt sain ostaa mukaan, kun nyt tulee. Okei, alkuperäisessä ressussa oli sellainen juna maan alle, mutta tässä vaan mentiin suoraan tälleen. Tässä oli heti Storage. Mä luulen, että mä en tee noilla kyllä yhtään mitään enää vanhoja tavaroita. Tääkin on täysin erilainen tää alkusissaan käynti. Checkpoint. Okei, tää on taas tämmönen paikka, missä on vapeakka laatikko. Onks tää niinku tää Umbrellan kaikkien pyhin paikka, mihin ei haluttais ketään siviileitä? Luulen, että on. Tätä frisbändiä ilmeisesti heti tarvitsee. Joo.
Tämä trikki vai? Joo, kiitos. Tästä tulee se Ressu kakkosen. Eikö siis se Resident Evil ekan Ressu elokuva vähän mieleen? Musta tuntuu, että se oli vähän aina, joka yritti pikkasen olla pelin mukaan. Onko teillä niinku hieno respa tässä? Ketä ei ole paikalla. Mä haluan tänne vielä mennä. Pitää tutkia aula. Okay. I wonder where the G-virus is. Turvahuone. Authorized staff only beyond this point. Guests must refrain from entering. Ja tuonne päästään varmaan myöhemmin. Okei, okay, tuon tallennus. Torkkuhuone. Ai, kenellä on niinku lepolupa vai? Okei, toi nyt ei usko, että mitään hyvää me tarkoitti. Miksiköhän tää on taas tommonen storage? Elikkä ainakin noihin kahteen oveen pääsee. Ihan nopeasti vaan katsotaan. Mitä täältä löytyy? Okei, tää on tää lepohuone, missä vähän samantapainen, mikä on alkuperäiskirjassa ollut. Hyvä. Juuri sitä, mitä mä halusinkin. Karttaa. Okei. Tää on tää aloituspaikan kartta. Ei sen nyt hirveästi oikein lisännyt tähän mitään. Eli tässä on kafeteria, keittiö, tuossa on noko torkkomahuone. Ja tietokonekin näyttää kutsuvalta, mutta se ei näkään tee mitään. Vilkastaa nopeasti, mulla on vielä hetki aikaa. Vähän varma, että toi rasahtaa rikki, mutta ei näköjään. Alkuperäinen musiikki taas. Entinen tiedemies varmaan. Tässä nämä zombiet saattaa olla vähän erinäköisiä. Okei, toi sininen ilmeisesti meinaa, että ne on lukossa. Ja elikkä keittiössä on portaa, ei kun kafeteriassa portaa, että keittiötä menee myös suoraan. Ilmeisesti pitää kiertää tuon huoneen kautta. Jep. Mitä mä tuolla teen? Siis tähän oli liekkariin polttoainetta. Hieno. En mä tiedä tommos suunnitella, mutta tapahtui taas vaan. Ja toi jäi tohon syömään, joo, mennään pois. Ehkä en jakso tätä ensi kertaa kuitenkin. Joo. Tuntuu, että tässä on ihan hyvä etenemä, kun mä en jaksa jäädä seuraavaan pulmakohtaan ja miettiä pääni niin puhki. Vähän tyytyväinen ja seuraavassa sessiossa ehkä viimeistellään peli. Tässä on varmaan tätä varsinaista pelailua, joka ei tietenkään päde muuhun, niin varmaan noin tuntiena. Kuitenkin tiedän, että se Ressu loppuu tänne Lapraan, ja tämä Lapra oli tosi lyhyt alkuperäisessäkin versiossa. Tämä nyt ei ihan siihen samaan päde. No niin, aika samat bensat kyllä tuli takaisin. Eikä nyt tallenneta ja tästä jatketaan varmaan tänään kyllä, mutta minun ajassani ehkä parin tunnin päästä vasta.
tää hyvä paikka tallentaa. Ja tästä jatketaan ensi kerralla. Morjens.